No niin, tehdään nyt sitten. Oliko se Turtiainen aloitti tämän tyyppiset tai joku muu, että live-lähetys autossa istuessa. Olin taas oikeudenkäynnissä ja tänä aikana nyt sitten on tullut nuo tuomiot sitten koronamielenosoitus oikeudenkäynneistä ja ajattelin tässä matkan aikana vähän käydä tätä juttua läpi, että mitä siellä nyt sitten tapahtui. Muutama ihminen on tullut nyt sitten tähän jo live-lähetystä seuraamaan ja tokihan tää sitten jää tonne muistiin, niin mutta jos nyt sitten suoraan asiaan, eli käytännössä kaikki saivat siis sakot siitä, että ketkä oli tonne oikeuteen kutsuttu. Eli se oli muutama ihminen, jolle ei ollut sitten syyttäjä ehtinyt toimittaa niitä haasteita, joten he vapautui sitten ja siellähän oli sitten yksi henkilö, ketä oli haastettu myös oikeuteen, vaikka hän oli jo maksanut sakot osallistumisesta siihen mielenosoitukseen. Tämä on kyllä aika vähintäänkin mielenkiintoinen. Mielenkiintoiset tuomiot tuli, että siinä käytännössä perusteena oli se, että jos oli siellä sumpussa, siellä portailla, siinä Kiasman ja Sanomatalon välissä, niin se oli sitten tuomareiden mielestä todiste siitä, että oli ottanut osaa siihen mielenosoitukseen ja siitä sitten sai sakot. Elikkä kun varsinainen syytehän oli se, että oli niskoteltu poliisia vastaan tai poliisin antamaa käskyä vastaan, niin tämähän kääntyi varsin mielenkiintoiseksi tämä tuomion peruste, koska iso osa porukasta niin ilmoitti, että he eivät olleet edes siinä mielenosoituksessa, eivätkä ainakaan olleet paikalla silloin, kun ne käskyt oli siinä Finlandia-talon edusta nurmikentällä annettu. Joten kun oli sen oikeudenkäynnin kuluessa oli riidatonta, että ne käskyt on annettu siellä Finlandia-talon edusta nurmikentällä, niin ja syyttäjällä ei ollut osoittaa, että nämä kyseiset henkilöt, jotka kielsivät olleensa siellä nurmikentällä, että he kuitenkin olisivat olleet siellä. Että syyttäjä ei kyennyt edes tätä todistamaan. Niin silti tuomarit päätti, että kaikki oli syyllisiä. Ja kaikille lätkästiin se 10 päiväsakkoa. Ja tässähän nyt rikottiin siis aivan törkeästi rikosoikeudellisia yleisperiaatteita vastaan, että kun rikosoikeudessa niin se todistetaakka on syyttäjällä ja hänen pitäisi pystyä, siis syyttäjän pitäisi pystyä todistamaan ilman varteen otettavaa epäilyä, että henkilö on syyllistynyt rikokseen. Ja jos on olemassa epäily, että henkilö ei olisikaan syyllistynyt siihen syytteen mukaiseen rikokseen, niin hänet pitää vapauttaa siitä syytteestä. Niin nyt tämä periaate unohdettiin aivan täysin. Ja se mikä mua tässä niinku huolestuttaa on se, että jos tämän tyyppinen tuomarointitapa leviää sitten joka ikiseen niin kuin rikosoikeudenkäyntiin, niin mikä tahansa niin kuin epäilys alkaa riittää siihen, että henkilö tuomitaan rikoksesta. Eli jos rikosoikeudelliset yleisperiaatteet heitetään romukoppaan, niin tässä on niin kuin todellinen mielivalta sitten luvassa, että
Et tahot, joiden pitäisi valvoa sitä, että Suomi on oikeusvaltio, niin pitäisi kyllä nyt ehdottomasti puuttua tähän asiaan, että tässä on kuitenkin 100 ihmistä tuomittu sakkoihin ilman, että siihen on riittävät perusteet ollut olemassa, niin tämä on aivan kerta kaikkiaan pöyristyttävä tilanne. Sen lisäksi, että syyttäjä ei kyennyt osoittamaan itse asiassa kenenkään henkilö olleen siellä mielostuksessa paikalla, niin syyttäjä ei pystynyt osoittamaan, että ne Finlandiatalon nurmikentän laidalla annetut poistumiskäskyt olisivat olleet a. ymmärrettäviä ja b. kuultavissa. Nythän melkein kaikki sitten, jotka myönsivät olleensa siinä mielenosoituksessa ja nimenomaan siellä Finlandiatalon edustan nurmikentällä, niin melkein kaikki ilmoitti, että he ei ole edes kuullut niitä poistumiskäskyjä. Ja tämän ikään kuin ongelman ratkaisemiseksi, koska siis poliisihan ja syyttäjä tiesi, että ihmiset on ilmoittanut, että ne ei ole kuullut niitä poistumiskäskyjä, kun siellä on niin kova meteli ollut, niin tämän ongelman ikään kuin ratkaisemiseksi, niin poliisi ja syyttäjä keksi tämmöisen ajatuksen, että he on laittanut niin kuin ikään kuin siviilipukuisia poliiseja sinne mielenosoittajien joukkoon, jotka on sitten tarkistanut, että niinku ne kuulutukset on ollut kuultavissa. No siellä oli sitten poliisi oli niinku siellä todistajana siinä oikeudenkäynnissä, jonka piti todistaa siitä, että hän on ollut kuuntelemassa siellä Finlandiatalon edustan nurmikentällä niitä kuulutuksia. Niin kun mä kyselin häneltä, että missä hän oli silloin sen mielostuksen aikaa, niin hän kertoi olleensa Oodin, eli sen kirjastotalon edustalla, eikä suinkaan siinä Finlandiatalon edustan nurmikentällä. Joten syyttäjällä ei ollut ketään, joka olisi todistanut, että poliisi oli oikeasti olisi tarkistanut, että nämä kuulutukset ylipäänsä olisi voinut olla kuultavissa. Ja toiseksi niin mä sanoin siellä, että sen poistumiskäskyn pitäisi olla ymmärrettävissä oleva käsky. Ja kun siinä käskyssä sanottiin, että poistukaa paikalta, niin silloin niin kaikkihan poistui siitä paikalta. Elikkä siellä ei ollut ketään, joka ei olisi totellut sitä käskyä. Niin eihän nyt syyttäjä ja tuomari voi lähteä siitä, että ihmisten pitäisi jotenkin ymmärtää semmoinen käsky, että poistukaa paikalta, niin tarkoittaisi sitä, että kun poistuu paikalta, niin ei myöskään saa mennä siihen sanomatalon edustalle. Ja kun ei tämmöistä käskyä ole annettu, niin eihän tämä käsky ole myöskään ollut ymmärrettävissä. Edelleen sitten siellä on monia muitakin asioita, mutta että oikeudenkäynnissä mä vetosin siihen, että Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen oikeuskäytännössä noin 10 vuoden takaa siellä on tämmöinen tapaus kuin Akgöl ja Göl vastaan Turkki, niin siinä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen tuomiossa niin on ilmoitettu yhtenä perusteluna se, että rauhanomaiseen mielenosoitukseen, vaikkakin se olisi laiton, osallistumisesta ei saa tuomita rikosoikeudelliseen rangaistukseen. Ja tässä on niin kuin nyt se mielenkiintoinen pointti, että kun Euroopan ihmisoikeustuomioistuin soveltaa Euroopan ihmisoikeussopimusta, ja ihmisoikeussopimukset ovat poikkeuksetta myös Suomen perustuslain yläpuolella, niin ja kun Euroopan ihmisoikeustuomioistuin tekee nämä ratkaisut nimenomaan Euroopan ihmisoikeussopimuksen perusteella, niin Suomen tuomioistuinten tulee noudattaa tätä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisukäytäntöä, jolloin ei olisi saanut ketään tuomita. Vaikka se olisi todettukin, että he ei ole totellut näitä poliisin antamia erittäin epäselviä käskyjä.
Niin vaikka olisi todettukin, että he ei ole totellut näitä käskyjä, niin silti heitä ei olisi saanut tuomita sakkorangaistukseen. Tai ylipäänsä mihinkään muuhunkaan rangaistukseen. Käytännössä siis tuomiot on ollut Euroopan ihmisoikeussopimuksen vastaisia. Eli Suomi on rikkonut ihmisoikeussopimusta. Ihan samalla tavalla kuin esimerkiksi vaikka nyt joku kehitysmaa, missä rikotaan ihmisoikeussopimuksen jatkuvasti. Ja samalla tavalla Suomi on nyt syyllistynyt tähän. Mä itse asiassa sanoin silloin ensimmäisenä oikeudenkäyntipäivänä, että nämä oikeudenkäynnit on niin kuin lähtökohtaisesti jo Euroopan ihmisoikeussopimuksen vastaisia, että tällaisia oikeudenkäyntejä ei saisi edes käydä, jos noudatettaisiin ihmisoikeussopimuksia. Tosiaan niin yllätys, niin tässä tuomiossa ei ole otettu mitään kantaa tähän Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisuun, vaikka mä toin sen monta kymmentä kertaa esille niiden oikeudenkäyntien kuluessa. Että he ei ole ainakaan, siis tuomarit ei ole voinut mitenkään olla tietämättömiä siitä asiasta. Toiseksi on sitten se, että mihin mä myös vetosin siellä, että tässä on rikottu kokoontumislakia ja hallintolakia. Miten siis siinä on, eli siis perustuslain 13 pykälä takaa kaikille oikeuden osoittaa mieltä. Siis se on niin kuin rikkomaton oikeus. Ja sen voi rikkoa, mikäli siihen on erityiset perusteet. Eli nämä perusteet voisi olla lähinnä sitä, että jos se mielenosoitus aiheuttaa vakavaa tai huomattavaa vaaraa ihmisten terveydelle ja omaisuudelle. Jotta tämä voitaisiin niinku todentaa, että onko nyt aiheutunut vakavaa vaaraa ihmisten terveydelle ja omaisuudelle, niin asiasta olisi pitänyt tehdä päätös. Eli kokoontumislaissa todetaan, että poliisin päällystöön kuuluva henkilö pitää tehdä päätös sen mielenosoituksen tai kokouksen keskeyttämisestä. Mä ilmoitin, että silloin kun tämä poliisin päällystöön kuuluva henkilö, joka on virkamies, tekee perusoikeutta rajoittavan päätöksen, niin sen päätös on automaattisesti hallintopäätös, jolloin pitäisi noudattaa hallintolakia. Ja hallintolaki määrää niin, että se hallintopäätöksen se voi antaa suullisesti ekaksi, mutta sitten välittömästi sen jälkeen kirjallisesti. Ja siinä pitää olla perustelut siinä päätöksessä. Ja nyt ei ole sitten, se on myös selvä ollut, että tämmöistä kirjallista päätöstä, missä olisi ollut perustelut, niin ei ole annettu missään vaiheessa, jolloin poliisille ei ole syntynyt myöskään toimivaltaa ruveta hajottamaan edes koko mielenosoitusta. Saatikka nyt sitten, että ruvet pidättämään sitten näitä mielenosoittajia, jolloin ei ole myöskään olisi saanut tuoda näitä mielenosoittajia ylipäänsä oikeuteen vastaamaan rikossyytteisiin. Ja tuomari teki päätöksen jo ennen sitä oikeudenkäyntiä, että hän kumosi tämän mun vaatimuksen sillä perusteella, että hallintolain 4. pykälä niin toteaa, että nämä päätökset mielenosoituksen keskeyttämisestä niin ei kuulemma tuomarin mukaan kuulu hallintolain piiriin. Ja kun sitä käytiin läpi sitä 4. pykälää, niin siinä ensimmäistäkään kohtaa, mikä viittaisi siihen, että se hallintolaki ei koskisi mielenosoituksiin liittyviä ratkaisuja. Siis se näkee kuka tahansa niin kuin siinä, joka lukee se hallintolain 4. pykälä. Minkä vaikka itse lukemaan se hallintolakia 4. pykälä. Niin tuomari vaan teki päätöksen tämmöisen, mikä
kuka tahansa, niin kun, ei tarvitse edes opiskella lakia, niin ymmärtää, että se oli laiton päätös. Ja kuitenkin sitten tämmöiseen täysin laittomaan ja väärään laintulkintaan perustuen, niin tuomarit totesivat, että ei tarvitse tehdä niin kuin kirjallista päätöstä siitä mielenosoituksen keskeyttämisestä. Edelleen siellä oli sitten muutamia muitakin juttuja, ja yksi oli se, että niin kuin joidenkin syytettyjen osalta niin oli esitutkinta suoritettu esitutkintalain vastaisesti, ja tuomarit vaan totesivat, eli siis oli kysymys siitä, että kun tehdään esitutkintaa, niin näille epäilyille pitää niin kuin kertoa heidän oikeutensa. Ja nyt oli käynyt sillä, että muutama osalta tätä ei ole tehty. Ja tuomarit vaan totesivat, että ei ole ollut tarvetta noudattaa esitutkintalakia ikään kuin niin tarkasti näissä tapauksissa. Ja sitten se oli tämmöinen tapaus, että yksi poliisi, joka oli sitten todistanut ensimmäisen viikon tiistaina meidän hyväksi, niin sitten syyttäjä seuraavassa oikeudenkäynnissä niin yrittivät häntä saada kiinni. Hänet oli kutsuttu siis todistajaksi, ja hänelle yritettiin soittaa 15 minuuttia niin kuin, ikään kuin turhaan. Syyttäjä ilmoitti, että puhelin on varattu koko ajan, vaikka hänet oli kutsuttu todistajaksi. Niin sitten syyttäjä ilmoitti, että hän peruuttaa tämän, niin kuin, että ei hän halukkaan kuulla tätä poliisia todistajana. Niin mä sitten ilmoitin heti sen jälkeen, että sitten puolustus nimeää tämän poliisin todistajaksi. Niin sen jälkeen sitten tuomari jatkoi niin kuin noin puoli tuntia soittamista sille poliisille ja ilmoitti, että edelleenkään sitä poliisia, joka siis oli kutsuttu todistajaksi, ei saada kiinni. Kun se on kuulemma puhui jotain toista puhelua samaan aikaan. Niin tuomari sitten, mä ilmoitin, että me odotetaan niin kauan, että se poliisi saadaan langan päähän. Niin tuomari teki päätöksen, että hän päättää, että tätä todistajaa ei tarvita. Mikä oli kyllä siis, niin kuin se nyt ainakin oli oikeudenkäynnin yleisperiaatteiden vastaista, että puolustus ei saa kutsua sitten tarvitsemiaan todistajia paikalle. Eli tässä nyt oli nämä ehkä tärkeimmät, se oli monia muitakin juttuja, mutta nämä oli tärkeimmät jutut, ja näillä perusteella nyt sitten täysin lainvastaisen rikosoikeudenkäyntiprosessin jälkeen niin noin 100 ihmistä sitten sai sakot käytännössä siitä, että he ovat ottaneet osaa koronarajoitusten vastaisiin mielenosoituksiin. Eli jos nyt jossain on kävelty perustuslain ylittäni niin tässä tapauksessa, ja myös siis Euroopan ihmisoikeussopimuksen ylitse, että ei mitään. Tervetuloa Suomen oikeusvaltioon, että tämä tällä kertaa sun moi.